No niin, eli Eväskori pizzeria on siinä vastapäätä tuolla, mihin nyt kuvaan, niin siellä käytiin tosiaan äsken pizzalla ja niin kuin minä arvelin ja se onnistui, niin siellähän minä pianoa pääsin soittelemaan taas ja niin poispäin, niin olisi kyllä aamupäivällä ihan voinut tehdä tämän Äkäslompolon kylä esittelyn niin kuin siihen samaan syssyyn, mutta kun se tai akulle tosiaan kävi silleen, että se akku sammahti, kun oli kylmää ilmaa, niin se akku varmasti sen takia sitten niin äkkiä meni, vaikka se oli ihan täydet paltit siinä kun lähin, niin Eväskori on siinä tommonen pieni ravintola. Siinä on vieressä myös tommonen joikupubi siinä, mihin nyt zoomaan, niin siinä lukee sen. Niin. Joo, eli nyt tulee sitten oikeastaan voisi sanoa kolmas osa siihen Äkäslompolo kyläesittelyyn, mutta vähän pimeeseen aikaan nyt, mutta en kumminkaan siis pimeätä kauppaa tee, hehe. Pien läppä tähän väliin taas, niin siinä edessä on tosiaan Jounin kauppakeskus ja kuten huomaatte, niin se on suht isohko kauppakeskus. Siellä näkyy oleva Altokin ja K-Marketti oleva ja tuo mihin zoomasin, niin siinä on K-Marketti ja Jounin kauppa siinä vieressä. Jounin kauppa on ollut ennen tuossa mihin nyt kuvaan, niin siinä on nyt joku toinen muu liike siinä, niin virallinen Jounin kauppa siirtyi tähän vähän kauemmas nyt, niin ennen se oli siis tosiaan tossa, niin joo, se oli ihan mukava käydä taas Eväskorissa pizzalla ja kun sai pianoa musisoida, niin musisoidakin myös, niin se oli myös ihan hyvä homma. Joo, tämmönen tää Äkäslompolo kylä on, eli täällä on kaupat löytyy, plus sitten tuo, onks se vapaapalokunta on tuonne, se ei nyt tähän näy, mutta se on tuonne vähän matka päähän ja siellä on myös se nettipaikka, missä mä oon yleensä käynyt silloin, kun ei ole ollut tää Mokkula teillä meillä nyt mukana ja näin, niin senkin mainitsin kyllä, niin ja tossa tosiaan tonne vasemmalle kun mennään, niin siellä on se luontokeskus Kellokas on ja plus sitten hiihtokeskus on ja niin poispäin. Juu, tämmöiset kuulumiset nyt tässä vuorostaan, niin ei tässä nyt sen kummempi, kun tämä raportti oli nyt tässä tällä tältä erää.